kanavalle video. Okei. Eetu, tehdäänkö mä tästä sunkin kanavalle? Joo, mä saan vähän damaa. Heti kun tää mun alla tai yläosa on. Ei panna sinne reissi tälle nokille. Tää happosade on paha. Mä oon hyvässä paikassa. Watch out, here I come. Yes. I'm too good. Ei hitto seinään päällä. Mä kaadun läpi. Eetu, mä selvisin, Ella. Mä menen tapattamaan itteni. Mitä? Prison paniikki! Prison paniikki! Eli vankilapaniikki. Ella, haluttaisiko me mennä Roblox? Ella, mä kävelen vaan tähän. Kato. Kato, Ella. Ella. Kato. Mene. No niin, mä olen Eetu prisoni. Kato, mä oon vanki. Ei, ja tosi kivaa. Tosi joku paikka. Lämmin paikkaa. Ja sitä ei tietenkään sellistelöidy. Ei, mun pitää liikkua. Ai, joo. Me kuollaan. Tässä on hyvä paikka. Tässä on lämmintä. Mene. Joo, tässä on lämmintä. Mä haluan liikkua. Hitto näyttää tää portti. Eetu, kaikki prisonilaiset pääsi karkuun. Ella, kato tuota meidän mappia. Eetu, kato tuota meidän mappia. Eetu, ei oo enää. Mut siellä oli ihan kauhean. No meni raketti. Laukaisu aloitettu. Me lähdetään nyt matkoille. Onko se vankila? Prisonilainen menee täällä.
Add friend. Tää lähtee ihan just. Game mode paikalta. Eet mä kuolin tonne sisään. Mikä haaste siinä oli? Joo, toista kukaan ei näköjään tuu selviä. Ainakaan ketään raketissa oli. Aha. Et edes sinä. No en, mä olin raketissa, mä en selvinnyt. Mä selvisin. Ei. Ei. Taas mä aina kuolen tonne. Työmies. Mikä tää haaste oli? Niin. Eetu. Virus 8-bitti pyys mut friendiksi. Ja se on suomalainen. Oh my god. Eetu vaan 3 selvis. No sä oot itse kaveriksi vai? No ainakin mä sain tässä pelissä niin kaverin. Toivottavasti tää sama, mutta ei tulevuorta. Niin mappi. Niin. Se ei oo se. Mä tunnistin. Prison Panic, voi. Tyyppi! Hei! Tyyppi! Tollo on se kuolevassa. Hyvä. Hän Mä en mene tällä kertaa selliin. Okei. Hei, jos kuolee prisonilaisen asulla, niin ei on, se on oma normaali skin. Ai tommonen. No tälle on sitten meille. Flashword. Seeking and gore. Maalista mä säikähdin. Okei, mä en taju. Niin. Mutta kannattaa mennä Niin. tonne. Au. Sua sattuu. Oikeesti. Mä hukun. Ai tää on tällainen. Mä menen mahdollisimman korkealle. Ei vitsi. Täältä ei pääse mihinkään. Ei hitto, tuolla olisi ollut korkeampi paikka. Mut sinne pääsee vaan tuolla yhdellä tavalla. Kee? Mikä haaste sulle tuli? En mä muista. Se oli tommonen, että vesi nousee. Se oli ihan kauhea. Niinpä. Eetu, tos meidän vesi oli niinku 20 metriä korkealla. Mä lähden. Mä menen tänne torniin. Vaikka tai joo. Eetu, mitäköhän tapahtuu, jos mä hyppään täältä tornista alas? Mä en mene tuonne oikeesti. Ei ketään muuta on tullut. Hitto, mä en nyt saa tippua. Ripperino pepperoni. Ei muuten vai? Joo. Mä en tunne. No käy kattoo edes sitä. Mä en täältä edes alas lähde, niin mä jään tänne katolle.
Maanjäristys! Ei vitsi väki. Ei! Katso tätä tornia. Mä menen äkkiä kattoo sitä tornia. Hey, what happened? Se torni on ihan pas. Pas. In the lead, winning number 1, best of the best. Woo! Miksi on Max energy for max results. Mä syön tässä sappuun. Hei, onko mappia tullut? Ei. Sama ei ole kuin mulle vastuun. Max energy for max results. Tai mä voin ottaa. Joo. Hei. On tuolla vielä tyyppejä. Eetu, kaikki oli siinä raketissa, siinä rakepaikassa, tiesitkö? Aha. Jokainen. Kukaan ei ollut mennyt laittaa sitä mitä toi Vuubu TV laittaa, tai siis pappa. Toi on paras. Minäkin. Finland. Suomi. Suomi VR. Eetu, mitä jos mun pelinimi olisi Suomi VR? Eli se junayhdistys, tiedätkö se? Eetu, muistaakseni se junayhdistyksen? Joo, muistan.